Tervehdys, se on pastori Johan Savola ja tällä videolla mennään vuorostaan Nesteen yhtiökokoukseen. Tosiaankin olin hiljattain, jos tulet katsomaan Nordean yhtiökokouksessa ja sinne mentiin puku päällä, mutta tänne Nesteen yhtiökokoukseen ei mennä puku päällä, koska sen osakkeen arvo on nyt viimeisen vuoden aikana ottanut sen verran takkiin, että mulla ei ole varaa puvun takia pistää päälle. Joskus silloin vielä ennen koronaa niin uutisoitiin siitä, että Neste on edelläkävijä koko maailmassa tämmöisen biodieselin tuottamisessa ja osakkeen kurssi näytti oikein hyvältä ja minäkin sitä sitten ostin ja vuoden sisällä se on laskenut sitten 50%, eli takkiin on tullut aika rankasti tällä rintamalla. Ja muistutan tässä vaiheessa, että tätä video ei tule ottaa mitenkään niin kuin sijoitusneuvona, mutta itselleni on nyt tästä tullut sitten sen verran takkiin, että en takkia päälle laita, tai siis laitan hupparin, mutta en laita puvun takkia päälle, koska takkiin on otettu sen verran paljon. Itse ajattelin, että niin kuin tämmöinen edelläkävijä tämmöisessä niin kuin uusiutuvassa biodieselissä, joka ei ole fossiilista polttoainetta, niin että maailma lähtisi tähän niin kuin mukaan ja huomasin, että paskat. Totuus lienee se, että niin kuin jos se maksaa enemmän niin, ja jos jotain muuta on halvemmalla tarjolla, niin sitä sitten ihmiset ostaa ja myönnän sen itsekin teen samanlaisia valintoja. Minähän teen tämmöistä videosarjaa kuin paremman kilohinnan metsästys, ja jos se jostain löytyy halvemmalla se sama tuote, niin minä sen ostan. Poikkeuksena oli kylläkin egyptiläiset mansikat, joita en ostanut viimeksi, vaan ostin sitten suomalaisia mansikoita, koska on suurempi riski ulkomaalaisissa mansikoissa, että niissä on käytetty jonkinlaista semmoista vettä, joka ei ole kovin puhdasta, niin siitä saattaa niin kuin suuremmalla todennäköisyydellä tauteja levitä. Mutta niin, no onhan myös se totta, että S-ryhmä poisti markkinoiltaan noi reilun kaupan banaanit. Ja syyhän ei ole se, että sitä meni liian paljon kaupaksi, vaan se, että sitä ei mennyt kaupaksi. Ja sen takia se sieltä poistui. Eli markkinatalous määrittelee pitkälti sen, että minkälaisia tuotteita kaupassa myydään. Ja samalla tavalla sitten tämän niin kuin uusiutuvan dieselin kanssa, niin se maksaa hieman enemmän ja tähän ihmiset eivät ole valmiita. Samalla tavoin sitten niin kuin tämä uusi lentopetroli, mitä myöskin Neste tuottaa, niin sekään ei ilmeisesti mennyt kaupaksi ja nyt osakkeen arvo on laskenut sieltä 40 korvilta tonne 9-10 euroon. Niin tilanne on nyt sitten tämä, että takkiin on tullut rankasti. Mutta matkalla olen kuitenkin nyt Nesteen yhtiökokoukseen, koska siellä en ole koskaan ollut ja seuraavaksi sitten sieltä jonkinasteisia tunnelmia. Nähdään kohta. Moi! Kokoustarjoilut eivät ihan vastaa Nordean tarjoiluita, mutta siellä oli sentään pulla. Näillä mennään. Hyvää huomenta, arvoisat osakkeenomistajat. Ilo ja kunnia olla täällä ensimmäistä kertaa esittelemässä Nesteen viime vuoden tilinpäätöstä ja kertomassa myös vähän yhtiön suunnitelmista, miten tässä mennään eteenpäin. No se on Johan Savola ja Helsingin messukeskus. Täällä vielä jatkuu Nesteen yhtiökokous. Minun piti nostaa kytkentä, koska mulla on tapaaminen tässä 1:15 tuossa lähistöllä, mutta nopeat tunnelmat näin yhtiökokouksen jälkeen. Salissa niin hallituksen puheenjohtaja kuin toimitusjohtajakin puhui siitä, että tässä maailman historiallisessa tilanteessa oli ensin korona ja sitten Venäjän hyökkäyssota Ukrainaa vastaan, niin se vaikutti myöskin siihen ajatukseen, mitä niin kuin Nesteen toiminta-ajatus oli nimenomaan näissä uusiutuvissa dieseli- ja biopolttoaineissa, koska ajateltiin, että maailma kehittyy toiseen suuntaan ja regulaatiota tapahtuu siihen suuntaan, että ruvetaan käyttämään enemmän näitä uusiutuvia polttoaineita. Mutta nimenomaan nyt Ukrainan sota ja sitten korona sitä ennen niin vaikuttivat siihen, että valtiot joutuvat suuntaamaan sitä rahan käyttöä johonkin muuhun.
Viime vuosi oli haastava, monessa mielessä vaikeakin yhtiölle. Ympäröivä maailma on muuttunut nopeasti ja muuttuu edelleen. Joka päivä saamme uusia uutisia, joista pitää yrittää vetää johtopäätöstä, mihin tässä oikein mennään. Geopolitiikka heijastuu yhtiön toimintaan. Me toimimme kaikilla päämantereilla, markkinoilla, ja näin ollen Nestekin joutuu sopeutumaan niihin uusiin lainsäädäntö- tai tullimuutoksiin, mitä geopolitiikka tuo mukanaan. Kuitenkin hallituksen puheenjohtaja korosti sitä, että vaikka asia on näin, niin ilmastonmuutos ei odota. Ja korosti myös sitä, että Neste on edelläkävijä ja pioneeri siinä, että miten uusiutuvista materiaaleista voidaan tuottaa polttoainetta sen sijaan, että käytettäisiin fossiilisia polttoaineita. Tänä päivänä Nesteellä on sekä tärkeä kansallinen rooli, myös vahva kansainvälinen asema maailman johtavana uusiutuvan dieselin ja uusiutuvan lentopolttoaineen valmistajana. Yhtiön Suomessa kehitetty NextPTL-teknologia on ainutlaatuinen innovaatio, jonka turvin Nesteestä tuli kansainvälisestikin tarkastellen ilmastonmuutoksen torjunnan pioneeri ja vihreän siirtymän edelläkävijä. Täällä Nordean sijaan ei nähty minkään valtakunnan mielenosoitusta. Ulkona ei ollut ketään osoittamassa mieltä eikä salissa ketään tullut lavalle. Mä en tiedä, mistä tämä kertoo. Kertooko se siitä, että niin kuin Neste ei ole niin kuin, tai että Neste hoitaa asiansa hyvin, että sitä ei tarvitse niin kuin, sitä vastaan ei tarvitse osoittaa mieltään, mutta kuitenkin tämmöinen havainto oli, että täällä ei tarvinnut mieltään osoittaa sitten. Kaiken kaikkiaan mielenkiintoinen keskustelu. Itse kysyin sitä, kun toimitusjohtaja puhui siitä, että tulevaisuudessa lentopetrolin määrä tai mitä sitä käytetään, niin sitä voidaan niin kuin biollakin tuottaa, niin se markkina laajenee ja itse en epäile tätä ollenkaan. Itse ajattelen, että varmimmin lennän polttoaineella, koska jos sähkö loppuu kesken kaiken, niin se on vähän huonompi juttu, kun taas sitten autokuljetuksessa se ei niin paljon haittaa, jos sähkö loppuu kesken matkan. Mutta se mua ihmetytti tuossa, kun kysyin sitä, että onko todella niin, että 10 vuoden aikana sähkö tai vety ei tule nousemaan niin kuin polttoaineena tai käyttövoimana tuon enempää, koska toimitusjohtaja arvioi kuitenkin, että se on varsin valtava kakku, mitä siellä on, mitä polttoaineita käytetään ja miten sitten siihen kakkuun voisi niin kuin uusiutuvia polttoaineita myydä. Mä en täysin vakuuttunut tästä vastauksesta, toisaalta en tiedä tekniikasta enkä teknologiasta riittävästi, mutta en nyt osaa sanoa sitten, että mihin suuntaan tässä kannattaisi lähteä. Näillä eväillä päätän lähetykseni täältä messukeskuksesta, ja tämä ei ollut edelleenkään sijoitusneuvo tämä video, vaan pohdintaa siitä, että mitä itse ajattelen ja siitä, että olen Nesteeseen sijoittanut. Moi!